Lähdimme sunnuntai-aamuna Samin kanssa kohti Savotta kahvilaa. Sami aikoi osallistua kullanhuuhdonta kasakisoihin. Kasakisoissa ideana on löytää mahdollisimman monta kasaan piilotettua kultahippua. Kisa jatkuu niin kauan, kunnes kasa on tyhjä. Kasasta saa aina halutessaan lapiollisen hiekkaa. Luonnonhiekka lapioidaan pressun päälle. Karkeat kultahiput sekoitetaan tasaisesti kasaan. Löydetyt kultahiput saa pitää. Kilpailupaikalla kilpailijat odottavat kisan alkua. Kisaa ei oteta turhan vakavasti ja jokaisella on mielenkiintoisia tarinoita liittyen kullanhuuhdontaan. Yleisöä on saapunut sankoin joukoin seuraamaan kisaa. Osallistujia on 40. Kasakisat ovat suosittuja, koska löytämänsä hiput saa pitää. Kilpailun järjestäjä kertaa säännöt. Vaskooli pitää laskea päreen päälle ja hiekka annetaan vaskooliin. Juokseminen on kiellettyä turvallisuussyistä. Oikein komeita hippuja aika paljon. Viime kerralla hukattiin kaikki koidut, mitä siellä on. Ja sitten ei saa juosta, kun haetahan lisää. Ruvetahan jakamahan täältä, niin tulkaa hakemaan sitä myöhemmin. Jokainen kilpailija saa ennen aloitusta lapiollisen hiekkaa vaskooliin. Sami käy hakemassa oman aloitushiekan. Samilla on käytössä kisavaskooli. Kisavaskooli on litteä ja siinä ei ole reunoja. Hiekka huuhdotaan pois pyörivällä liikkeellä. Kisa on käynnissä. Kilpailijat huuhtovat mahdollisimman nopeasti aloitushiekkansa. Tärkeintä on saada hiekkaa pois niin paljon, että uusi lapiollinen sopii vaskoolin kultaa kuitenkaan menettämättä. Tyylejä on monia. Useimmilla on ihan tavallinen vaskooli käytössä. Ei se sijoitus ole tärkeä, vaan hauskat kisat ja saadut hiput. Kasalla on kuhina. Kilpailijat käyvät santsaamassa hiekkaa. Alun raivokas vaskaminen alkaa tuntumaan ja enää ei ole niin kiirettä vaskata uutta satsia. Kasa alkaa loppumaan. Viimeisiä viedään. Miten käy Samin? Riittääkö hiekkaa vielä Samille? Sami saa viimeiset hiekat ja 10 minuutin hippujen keräysaika lähtee liikkeelle. Nyt huuhdotaan hiput esiin hiekan seasta. Kilpailijoilla on 10 minuuttia aikaa etsiä hiput ja laittaa ne muoviputkiloon. Samilla on 5 hippua vaskoolissa. Yksi hippu on hengettömän kokoinen ja se ei kelpaa kisahipuksi. Voittajana on helppo hymyillä. Kisa oli tiukka. Hannu Raja ja Gold Rush Suomestakin tuttu Seppo Maunu jakavat palkinnon 3 ensimmäiselle. Kiitos.
pihassa. Sä mennät Marko. Tuo Matti. Mitä? Tuo Matti on aika monen soittaja. Se on, joka sai toi tapahtunut. Montako hippu oli voittaja? Ai ai. Sami jäi yhden hipun päähän palkinnossa. Tässä vielä voittajakolmikko yhteispotretissa. Meillä on nämä sama suunta kohti kutturaa. Ensi vuonna taas uudestaan.